No niin, sehän olisi taas ehtoota ja tuolla tavalla, niin kuin näkyy, niin päivällä on vaikka minkä näköistä ja tiellä on päivityksiä tulossa. Ja tuossa näkyy tuo Celestronin kaakoputken kamera, että niin tuota niin tähän rupesin koneelle asentelemaan tuota kameraohjelmaa, jotta olisi saatu siitä sitten niin kuin avaruuskuvia nyt, kun tuo kelikin alkaa pikkuhiljaa selkiimään tuolla keinoin, mutta jos ei tälle veteen ole selvii tuo kone tuosta tulille, niin tuota jatkossa tullaan sitten siitä kyllä kuvaa. 3D-tulostuksiakin on paljon tehty tuossa tuolla tavalla ja pöytä on sekaisin. Eipä siinä. Mut katsellaanpas nyt semmonen homma, että kun tuota ihme on tapahtunut, että minkä näköinen se rassojen kanava on nyt sitten semmonen niinku tilannekatsaus tuohon, että niin on tullut jo aika paljon tilloja ja tuota niin kahtelukertojakin, niin ruvetaanpas mulukasemaan, että niin minkä näköisiä tilastotietoja sieltä löytyisi tuosta. Tuostahan sitä kun ruvetaan kahtelemaan, niin 5400 tilloa jo näyttää tämä ja tuota niin elikkä tuolla. Tuolla tavalla, niin on niitä aika paljon ja se on ihan tuota niin ihmeellistä, miten on lähtenä sitten noin niin hyvin menemään. Sitten kun sinne mennään tänne tuota niin tänne päin kahtelemaan tietoja sivulle, olette varmaan ehkä joku käynytkin, niin siellä näkyy, että 8.11.17 on tuota niin liittynä tuupiin tuolla keino. Ja nyt siellä on sitten tänä päivänä pamahti tuo 1 000 000 rikki jo tuossa, että niin tuota niin mikä ettei. Niin tehdään tästä nyt semmonen niinku plus 5000 tillojan ja tuota niin plus 1 000 000 näyttökerran tämmönen erikoisjakso, jotta niin tuota sillä tavalla, niin ruvetaanpas kahtelemaan sitten käkkyröitä, että niin löytyykö tieltä, kun mennään tämmöiseen kuin kanava-analytiikka ja tuota niin tämä nyt on reaaliaikaista tietoa sitten tällä hetkellä tuossa, että kun pari päivää takaperin, milloin tuli tehtyä tuo, tai tähän tuosta jo enempikin olla, niin tuo GSM-käynnistyssysteemi, niin sitä on kyllä katselleet paljon ihmiset, että niin tuota ei sinne mitään. Katsotaanpas tuota, niin löytyykö siitä. Siitä videosta nyt sitten mitään muuta tietoa. 14700 kertoo, kun siinä on. Mitä siinä nyt on katsottu sitä ja tuota niin tuolla tavalla niin kyllä siinä niinku käkkyrät nousoo ja niinku näkyy tuolta nyt sitten tästä tulohommastakin, että kun kaikki on varmaan kiinnostaa, että mitä niillä videolla hankkii sitten, niin sillä nyt on sen parisen kymppiä tullut tuolla videolla, että tuota niin senttikauppoahan se on hyvin paljon, mutta tuota niin jotta pientä aina sieltä silloin tällöin tulloo ja tuolla tavalla niin saapi sitten siitä pikkusen ja tuota niin verot kun laskoo poikki, niin eipä sitä sitten paljon jääkään, että hyvä ettei maksun puolelle, että niin mut kuiten niin, että tuolla tavalla. No sitten kun mennään tuosta tänne takaisin ja tuota niin hienoksia, että niin tuota että mitenkä niinku näyttökertoja on yhteensä ollut, no nythän ne on lähtenyt tuohon kasvuun tuossa tuolla keinoin ja sitten tuolta nähdään, että niin mistä niitä niinku eniten on tullut sitten noita videoita, niin tuota katsotaanpas näitä. Elikkä tieltä löytyy sitten videoehdotuksissa on ollut 37.1% noita ja tuota, tuolta näkyy sitten, että mitä niistä on katsottu sitten eniten tuommoisia videoita. YouTube havulla on sitten 7.2% ja sitten rasso on jo hajettu 57.9% noista kaikista, että tuota niin tuommoisilla hakusanoilla ilmeisesti ja
kellä sitten ei ottaa soittolistoja tai tämmöistä ulkoisista lähteistä, niin kuin vielä näkyy, että Google on ehdottanut niitä tai Vasepukin naamakirjat, WhatsAppit ja muut tämmöiset, niin tuota, näistä tullaan sitten pikkusen aina lisää. Lisseen noita tuota, niin katsotaanpas sitten tuonne päin, niin tuota, mitäs tieltä löytyy. Tilloja on tullut nyt tällä aikakaudella, kun tuota niin, miltä ajalta se nyt laskoo tuonkin, mutta tuota niitä on nyt 31% tuon mukaan tullut, että ne kahteluajat näkyy tiellä, että niin paljonko on tillojat katellut ja muut kuin tilloijat. Elikkä enitähän niitä varmaan on semmosia justissa, että kun netissä vaan tuopissa selataan tuolla keinoin eri videoita, niin se ehdotuksena näyttää sitten kaiken näköistä tuolla keinoin. Ja kuka siihen sitten aina klikkoo, niin tuota, niin se aina lissee sen tuonne sitten. Ja se näyttää ne lähteet, josta mistä ne tullaan. Että no tuolla näkyy, että niin siellä on niinku kahtojakuntoa tuolla tavalla, eli kovin jo ukkoutunut tämä rassojen tuota, niin kahtojakunta, että niin, ei ole tätä hameväkkeä, ei ole kovinkaan paljon, että 5,2% näyttäisi tuo nyt tuolla keinoa, että niin se on aika vähäistä. No sitten tuolla kun mennään, niin tuota, nähdään, jotta mistä se mistäpäin ne on aina katsellut tuota, niin ympäri maailmaahan tässä näkyy näitä, ketkä on sitten katsellut pitkin pitäjiä tuota rassoja kanavoa, että tuolla keinoa, mutta tuota niin ykkösenä ja kakkosena niin kuin kolmen parran joukko, niin ne on aina yhteensä nuo tuota niin kuin Suomi, Ruotsi ja Viro, että niin ne on aluna niin. Ilmeisesti se on tuo kielipolitiikka sitten, jotta jos nämä olisi niin kuin ulkomaan elävien kielellä vielä selitetty ne kaikki, niin tuota niin saattaisi öyhähtää ihan toisella tavalla, vaan tuota niin olokaa tämmönen paikallinen nyt, eikä kyllä nyt siihen ole tullut silleen ajateltuakaan ruveta, että ne, niitä nyt sitten niin kuin kahtelemaan tuolla tavalla. No sittenhän tieltä näkyy näitä kaiken näköisiä muita niin kuin kommenttijuttuja, mitä on, ja tuota niin tällä tavalla niin kuin videokohtaisesti. Sittenhän tuosta näkyy tuommoiset niin kuin tekijäaukeuden tilat, niin nekin on vihreillä, ei ole mitään kompasteltu tässä, ja tuota niin vielä näkyy sitten, että ne minkä näköisiä niitä on kaikkia mahdollisuuksia tuossa. Niitä tullaan sitten käyttöön sitä mukaan, kun tuota niin mennään eteenpäin tuolla keinoin. Sittenhän tänne tullaan aina näissä musiikkipätkissä, kun tuupihan ei tykkää musiikista yhtään, vaikka niitä on vaikka kuin paljon tuupissa, mutta tuota niin tänne tullaan sitten tämmönen tekijäoikeusvaatimuslätkä, ja tuota niin tuolla lukko, että tulot jaetaan. Esimerkiksi noita soittopätkiä, kun kahtoo tuossa, niin tuota nyt on tällä tavalla. Niin tuota, tiellä näkyy sitten ne toistokohdat, että niin missä se on soitettu sillä tavalla, että niin niistä tullaan tuota nuo lätkät tuolla tavalla mistä kappaleista, että niin se tietenkin on hyvä sinänsä, että niin tullaan niillekin rahoista, kenenkä kappale se on, vaikka itse soitteliskin, mutta tuota niin sillä tavalla hyvä kuitenkin, että niin näkyy, että niin ei ole niin paljon vierin soitettu, ettei tuupi tuunista sitä kappaletta, mutta jos sen soittaisi niin paljon vierin, että niin siitä ei tulisi tuommoista lätkeä, niin sinne varmaan olisi sillä keinoin, että sitä kukaan kehtoo kahtoakaan. Joo, katsellaanpa sitten seuraavia juttuja. Tämmönen oli tämä analyysihomma, että niin sieltä löytyy aika paljon tietoa. Joo, sitten voitaisiin katsoa tuommoistakin keksintöä, että tuota kun on
tämmönen OpenShot Video Editori, eli miten tehdään näitä videoita, niin on tämmönen ilmaisohjelma suomenkielinen. Tämä osoittautunut aika hyväksi sillä keinoin, että niin tämmöisillä niitä nyt tullaan sitten rakenneltua näitä videonpätkiä. Niin esimerkiksi tuoltakin niin laitetaan tuota niin YouTube tuolla tavalla ja otetaan tuolta tuota niin kansi, josta tuo alaku intro, niin se tullaan tuonne tuolla tavalla ja sen sitten vaan hinnoo tuohon rajalle. Niin se on siellä. Nyt kun sitä tuota, niin lähdetään soittamaan tuossa, niin painetaan playtä. Ja tuolla kulkoo tuo viiva tuolla keinoin ja se pysähtyy siihen, kun ei ole muita pätkiä siihen. Sitten jos siihen laitetaan jotain tuota, niin katsotaanpas, onko siellä tuota niin tempastaanpas tuota niin vaikka tuolla joku kanapekonikki, esimerkiksi tuommoinen hässäkkä, niin otetaan tuolta tuommoinen pätkä sinne ja se hinaataan tänne näin. Nyt jos tuohon väliin ei tuota niin panna mitään, niin se näyttää sen tällä tavalla. Ja siinä on sitten tyhjiä ennen kuin se lähtee sitten tähän. Ja tuolla on tuommoinen magneettitoiminto, että jos tuota, niin tuosta painetaan magneetista ja hinataan tämä toinen tuon toisen perään, niin se imasoo sen tuohon tuolle ja nyt ei tule sitä väliä siihen ollenkaan. Eli se alkaa heti. Jaha, tehdäänpä semmoinen tuota niin rasso ja erikoinen tuossa tässä. Niin se lähtee tuosta soittamaan tuolla tavalla, mutta sitten jos otetaan tuo magneettitoiminto poikkeen ja hinataan hiirellä sitä vähän tuohon toisen päälle tuolle, niin nyt tulee semmoinen liukuva lähtö tuossa, että niin kun tuo loppuu, niin jaha, se alkaa sitten niin kuin vähän niin kuin päällekkäin tuolle, että siihen tulee tuommoinen häivytys tuossa kohdalla. Sittenhän niitä pystyy pätkimään, kun sakset löytyy tuolta, niin jos pätkästään vaikka tuota, niin tuosta poikki, saksitoiminto pois tuosta, niin nyt nämä on erillään nämä villeet tässä. Ja tuota, niin pannaan vaikka tuosta tuolleen poikki ja sitten näitä pätkiä pystyy liikuttelemaan ihan miten vaan, että niin näistähän saa yhdistelemällä sitten vaikka minkä näköistä. Ja nyt jos tuosta lähdetään soittamaan, niin rassoja ja erikoinen aineita tuolla on. Niin se lähtee soittamaan näitä. Ja sitten näihin tulloo nämä tietysti niin kuin siirtymät, että niin, niitä pystyy sitten, kun mennään tuohon siirtymän päälle, niin poistamaan tällä tavalla. Tai sitten poista koko leike, että niin tällä tavalla. Ja sitten kun tuohon leikkeen päälle männöön tuolla keino, niin pystyy jääneen voimakkuuksia alusta, lopusta tai koko leikkeestä sitten häivytyksiä tekemään tai nolloamaan kokonaan sen tai joltakin väliltä ottamaan ja kiertämään. Ja sitten on jotain animointisysteemiä, mutta en ole itsekään käyttänyt hirveästi, että tuota niin sitten kokoja pystyy muuttamaan tuolla tavalla ja erillisiä ääniä pystyy tekemään siihen. Tai sitten jos tuota niin tehdään sillä keinoa, että niin tuolta poistetaan äänenvoimakkuus kokonaan, koko leike ja pannaan 0%, niin nyt sinne ei ole ääntä ollenkaan tuossa. Tällä tavalla niin siihen pystyy sitten tuota niin laittamaan toiselle rajalle vaikka tuommoisen tuonne, niin nyt se tuo kuva näkyy tuossa tuo video ja toisen musiikin tullut sinne. Että tällä tavalla niin. Eli tämä on aika yksinkertainen sille ohjelmana. Ja sittenhän tiellä on tämmönen niinku otsikkovalikkokin olemassa, että jos tuohon tuota niin näistä valmiista vaikka jotakin tempastaan,
pannaanko siihen nyt sitten vaikka tuommoinen, niin kolme on tuommoista tuota niin linjaa siellä, mihinkä pystyy kirjoittamaan, pannaan siihen vaikka testi tuolla keino tallenna, niin se tulloo tähän tällä tavalla. Ja nyt sitten kun tuon hinnoin vaikka tuohon päälle tuolleen ja poistaa tämän siirtymän tuosta kokonaan, niin nyt siinä ei ole ääntä ja siinä pitäisi näkyä sitten tuo teksti tuossa, niin kuin näkyykin tuolla kuvassa. Niin tälleen pystyy sitten niin kuin eri kohtiin laittamaan jotain tekstiäkin tuolla keino tai mitään vaan, että niin aika helppo ohjelma sillä tavalla, että niin sitten kun se video on valmis, niin tuota kun niitä pätkiä on liimailtu tähän ja kasattu ja katsottu läpi, että se on hyvä, niin tuolta löytyy sitten tuo mun niin kuin vie videoksi, tuonne pystyy laittamaan sen tuota niin nimeen ja sitten että minnekä se tallennetaan. Yleensä se on YouTube-videokansi, jossa on ollut tuolle. Ja sitten internetti ja tuota niin YouTube. Tuo 720p on yleensä ollut ja tuota niin tuo korkea taso, että tuota niin mitä on itse käyttänyt, mutta nyt kun ei tallenneta mitään, niin tuosta sitten painas vaan, jos sen tekisi videoksi, mutta tuota niin tällä tavalla. Yleensä, että jos paljon on niitä pätkiä tuossa sitten tuolla, että sitä videoa niin kuin vähän palaa kerrallaan rakentellaan, niin se kannattaa tallentaa sitten, niin tuonne voi sitten laittaa nimen sille. Vaikka testi tuolla tavalla, niin se löytyy sitten sieltä. Jos tästä nyt sitten otetaan vaikka uusi projekti ja tyhjätään koko systeemi tuolla ja tuota niin sitten viimeisimmät projektit mitä on, niin tuolta sen saa sitten uudestaan käyttöön tällä tavalla näin, niin tullaan ne samat pätkät tänne ja tuota niin mitä on tähän rajalle rakennettu. Eli Open Source Video Editori on aika helppo ja tuota niin ja vaan minäkin ymmärrän, niin silloin se on oltava aika helppo, että minä en kehto mitään niitä vaikeita. Täällä nyt ei kovin ihmeellisiä varmaan saa aikaan sillä, jos ajatellaan, että niin on niitä kaikennäköisiä hienompia editointiohjelmia, mutta tuota niin kyllä tämä näihin tarpeisiin riittää. Ja se on pian asia, että se on semmoinen niin kuin rukkasmalli värkki tuossa, niin tuota onnistuu sitten homma. Joo, katsotaanpas eteenpäin. No niin, sehän on taas uutta vuotta ja silleen, niin päästi uudelle vuosi 10 vasaalle 1000, mihinkä päästi. Ja peliluulassa näkyy kaikki vehkeet toimiva. Suut hyvästi tuolla tavalla. Vaan pajaksi on se, iski tuommoisen perinteisen vikakoodin, tai en tiedä onko liian perinteinen, mutta kuitenkin, että niin. Siellä lukko, että tomaattiautomaatti on suljettu. No niin. Ruvetaanpa sitä perkoomaan, jotta niin mikä tuossa on tautina. Tässähän nyt tämä joululahjana tulluna tuota nyt työvalokin. Ängätäpäs tämä piähän, niin jos sinne mahtuu tämmösen kuulla. Mahtuupa se hyvin, niin tämä häkkyrä nyt on jumissa tässä ja tuota niin katsotaanpas tuota niin tekeekö se mitään tiellä. Kun tullaan kaksi tuommoista piikkiä tai tappia, että niin se pitäisi tuon markan aina kuottaa tuohon vaan. Se on nyt joten niin vähän juntturissa tämä systeemi. Tiellä on solenoidi sitten tuolla kohin, niin kun se naksauttaa, niin se pitäisi puottaa aina tuota niin kolikon tuohon. Vaipa tapahdu mitään. No.
puretaanpas tätä systeemiä nyt sen verran, että niin tuota, nyt kun ohtalamppukin on, niin käytetäänpäs tätä pelipöyttää tässä vähän niin kuin alempana, niin katsotaan rupesko se, onko sillä joku tukko vai mikä sinne on mennyt näyttänyt. Niin pannaan virta poikkeen tuosta kepeistä tuolla keinoin. Tuolta pitää ottaa tämä roikka irti tuolla tavalla, niin se pitäisi pistää kääntymään tuosta. Jaa, niin pitihän se tämäkin vielä ottaa tämä lyöntikonnesto tästä irti. Niinhän se oli. Harvoin tullaan tämmöstä tuota ne pikkoa kyllä, mutta vanha peli, niin aina on kaikki mahdollista. Ei muuta kuin tuosta vuonna. Ruuvi ja aaki. Onneksi mä oon siipimutterilla kuitenkin kasattu tänne takapuolelle, jotta niin tuota se vähän helpottaa. Tuosta pitäisi lähteä ensin tuommoinen lätkä poikkeen ja tuota sitten tämä lyöntikonneisto tuosta pyörätettä irti tuolla tavalla. Siitä katse purkautuu taas. Nyt se mä tuonne lattialle asti, jätänpä se takaisin. Noin. Sitten siellä on tuommoista pari kertaa rikkoja. Toinen peli rallattaa tuosta takapuolella. No onpas nämä nyt. Elikkä tuommoinen on se pajaakson lyöntikonnesto. Hyvin pitkälti niin tuota. Tällä tavalla. Aika hermettinen pakettisekki. Metallilevyistä kasattu. No nyt se pitäisi lähteäkin tästä nyt aika pitkälti. Tuolta vaan nuo ylälukot auki ja sitten pyöräytetään tämä levy tähän näin. Ruvetaanpas kahtelemaan, miten siitä löytyy. Joo, sehän on tämmönen laminoitu tuota niin lasi tässä piällä. Ja tuossa on tuommoinen tuota niin könkkä sitten, millä tuo lasi on niinku kiristetty tuohon tuolla tavalla, niin sitä löysemmällä niin saadaan tämä koko lasihässäkkä pois tästä pieltä. Tämä nyt on vähän käyrä sinne ja tuolta näkyy jo lentävän noita rillukoitakin. Eli tämä lähti tästä näin ja nyt ollaan sitten tässä niinku pelipöydällä. Nämähän on tämmösiä irtolärpyköitä sitten tuolta niin ihan omissa urissaan, mitkä on tiellä pelipöydällä tällä keinoin. Katsotaan, saadaanko nämä vielä silleen takaisin. Tuossa on tuommoinen jooskin vielä tuolla. Taattaa kaikki lentää mäkkeen tieltä nytten. Mikäs sinne nyt lähti? No tuommoinen tappi lähti tuolta nurkasta. Menisiköhän se nyt oma urra vielä takaisin, niin koska saa tässä ensin noin ja tuota ottaa tuo markka tuolta välistä poikke. Tässä on se hissi tuota, niin mikä nostaa ne rahat tuonne ylös aina. Ja tuossa välissä on tuommoinen joushässäkkä, mikä sitten tuota niin kiristää tuon väliin sillä keinoin, että kun rahaa tulloo tuohon, niin tuossa on semmonen
pyörivä lätkä niin kuin näkyy, mikä aina leviää tästä tällä tavalla, niin ilman lasia se ei oikein hyvästi siinä mennyt pysyä. Tuo tullaan noin ja tuolle sitten oma uraa tuohon noin. Noin. Ja rahaa kun kulkaa tuosta välistä tuolle, niin se nostaa sitten tuonne ylös niitä. Ja niitä kun on tarpeeksi paljon, niin se pyöräyttää sen tänne. Ja nyt se ongelma on tässä nurkassa, että kun tämä annostelija ei toimi tässä, että niin tuota, mikä sitä tää nyt vaivoo. Siirrytäänpäs noita rahoja vähän tuonne päin, niin voittaa rumppuamaan. Onko tämä nyt vaan sitten ollut joten niin jumissa? Joo, tuollahan on joku kökkö välissä, että niin tuota ne tongitaanpas se pois tuolta. Katsotaanpas lähempi. Ja sitten tässä yläpuolella on tuommoiset niinku kaksi tappia tuossa. Kun tuohon tullaan rahaa tuolle, niin se on niinku porttina tuo. Tuo tappi noin ja nyt kun solenoidi napsahtaa, niin tuota niin katsotaanpa, sen pitäisi mennä alas tuosta. Tuolla tavalla. Nyt kun siellä oli joku roska välissä tuossa, niin se ei meinaa pelata, mutta se on tuommoinen niinku kiikkusysteemi. Ja nyt kun se on tuolleen allalla tuo toinen pian, niin raha menee tuohon ja sitten kun toinen raha olisi tulossa tieltä, niin se pysähtyy ja tuo piästää tuon tuonne niin kuin lyöntikoneistolle. Tuossa välissä on sitten tuommoinen optinen lukija, jotta niin se laskoo, että niin siitä nyt on se rahaa mennyt tänne niin kuin lyöntikoneistolle. Joo. Tämä on vähän kulunut vissiin sillä keinoin, että niin tuota, kun sillä vielä roska oli välissä tuolla, niin se ei jaksanut oikein tuota, niin, tuota kynkkeä avata tuossa. Tuota tappisysteemiä liikuttua. Niin. Se on sitten jäänyt jummiin ja tietysti kun se on annostellut rahaa ja tuo ei laske sitten, että niin siitä olisi rahaa mennyt ohi, niin tuota, se antaa sen vikakoodin tuohon, mutta eipähän tuossa. Nyt nämä on lentänyt tuossa nämä systeemit sieltä ihan vatukkoon, että niin tuota niin pitääpäs laittaa nämä rillukat tänne paikalle, että ne, nämä on semmosia vähän kiemuroita, aina kun jousista on kyse, niin tuota se on mielenkiintoista, mitenkä sen sopi kasaattua, mutta ruvetaanpa askartelemaan. Kyllä. Nyt kun se lasi saatu tuohon paikalleen tuossa, niin tuota niin nostetaanpas tämä keksintö sitten ylös tästä ja katsotaan, jotta niin nuo kaikki tuota niin on tuolla välissä hyvin. Eikä lähde tippumaan alaspäin mikään. Sitten vaan koristellaan tämä systeemi takaisin kiinni tänne, jos se vielä männö joten nyt päin. Katsotaanpas tuu tänne. Pitäis tuohon välle hyvin pitkälti käyvä, mistä on tullutkin. Tää nyt ahdistaa, kun siellähän on tuo johto vielä välissä tuo. No nyt. Nyt se ruppee onnistumaan. No
Happomusiikit siihen vielä. Näinhän sinne kääpi. Nyt. Joo, nyt kun se on saatu tuo lasi tuohon kiinni, niin pannaanpas tuon lyöntikoneesta hässäkkä tuonne ja tuota niin siihen rikaan rällykät tuonne tuolla keinoin. Ja yhden alle tuli tuo muajohtokin tuolla tavalla. Niin sitten nämä seipimutterit pyöritellään tuohon kiinni tuolla ja tuossa pidetään kiinni, niin se asemoittuu vähän paremmin. Tuo häkkyrä tuohon kiinni. Sitten vielä tuo alapuoli tuosta. No, onpa nämä nyt mielenkiintoisia, että en mennä mään. Pienen väliin se aina semmoista tuota ne sohloomista, että saa tuonne kiertele alakkuun. Mä niis nyt, no nyt se lähti. Eikö tuo ahtalampu jouva nyt poikkeen? Tuossa näkyy tuonne vilikkutoimintakin tuleva. Saa naapuria häiritä sillä sitten vaikka, että tarpeen vaatiessa. Katsotaanpa lähteekö tulille nytten. Ainakin naksasti jaa. Otetaanpa sitä vikavilla poikkeen tuolta. Eli siellä on huolta. Tuommoinen tuota niin huolta. Kytkin tuossa. Niin tuolta kun painetaan tarpeeksi monta kertaa, niin se menee tuon systeemin läpi tuolla ja noin. Nyt kun siinä ei palaa mitään, niin tuota ne kokeilenpa uusiksi. Pannaan tuohon noin ja tuota ne sitten ovi kiinni ja ei muuta kuin kokeilemaan. Tulloko voittoa tällä kertaa? Ja heijastaa tuo lamppu tuohon. Näkyyköhän tuosta mitään? Nyt saattaisi olla vähän parempi. Joo. Nyt se rupesi laskemaan taas noita rahoja tuonne. Katsotaan tulloko mitään. Kakkonen. Toinen. 15. Rahoistakin mennään puolet lattialle. Tuolta on kai jää yksi lamppu palannut tuosta tolopasta. Pitää vissiin ledin vaihtoa nuokin. Saadaan tähän tuonne keskelle. Ei se varmaan mene silloin kun pitää. Lähellä on. Siinä se pyörii, mutta en mene. Viistoista. Joo.
Ei tule mitään. Kaikki se viepi tuoseksi. Pitäisikö nyt tuohon keskelle, jos osua yhden kerran? Kakkonen. Sieltä huutaa. No niin. Mainhan se viimeinen sinne. Ja kymppi tuli. Nuo ledit pitää tuonne joskus vaihtaa. Tää lamput lediksi vaihtaa tuossa. Sillä tavalla. No rupes pelloamaan sekkiin. Joo. Semmosta peliä. Joo, tämmöstä niin tuota niin. Mitä nyt on sitten tulollaan tuolla keino, niin ainakin amatöörisatelliittia kokeillaan tuossa ja sittenhän siellä on niitä ruokajuttuja kaikkia tämmöisiä tulollaan, että niin tuota ne huastehommia ja sen sorttista, jotta niin ei muuta kuin vaan ketä tuupihommat kiinnostaa tuolla ja vilimoaminen omista touhuistaan tuolla keino, niin ei muuta kuin kanava tulille vaan ja siitä se ruppaa sitten eteenpäin menemään, että niin kaikilla on mahdollisuus siihen, että niin nollasta se pitää lähteä, vaan pärjää sitten itse kukakin mitenkä pärjää. Tällä tavalla, niin ei muuta kuin kaikille tilloijille ja kahtojille terveisiä ja tuota, niin kiitoksia kanavan tillusta ja kahtelusta tuolla keinoin, niin tehdään välissä videoja ja palataan asialle.